Noniin. Tai siis sinne alle. Attention please! Kehotan kaikkia suuren varovaisuuteen. Kyseessä on jättiraketin lähettäminen lisäpainolla. Kuten näette, painona on käytetty superroomalaista ja kiinnikkeen pikkuroomalaista ja raketti on Tukesin hyväksymä. Eli turvallinen. Mutta näin sitä ei saa lähettää. Tukesin indeksi. Ei hyvältä näytä. Ei, tää raketti on niin turvallinen, että se ei edes lähe, jos se on epäturvallinen. Se sentään aika jämerässä puskassa. No niin! Nyt kaikki suojaan! Se oli muuten hienoin ikinä. Se oli ihan loistava. Ai. Apollo, mikä se nyt on? Lähti ylöspäin, mutta se tuli saman verran alaspäin. Aivan täydellinen. Täydellinen Noniin, katastrofi. miltä nyt tuntuu? Erinomainen onnistuminen, tästä on hyvä jatkaa. Yes! Yes!